Ei vitsit, saanko mä oikeesti copyright strike näistä musiikista? Mä pikkusen kuumottaa tää tällä hetkellä. Siis hei, Tony Hawk Pro Skater 1+2. Kiitos Pleikkari Suomelle, ne lähetti tän pelin mulle täysin veloituksetta. Ja mä oon kikseessä tästä näin, kun siis tiettäkö, mä oon Tony Hawk Pro Skaterin parissa kasvanut. Nää ykkönen, tässä on siis ykkönen ja kakkonen täysin remasteroituna. Eli siis grafiikat on parannettu ja varsinkin valaistusta on parannettu ja tälleen siis. Tai siis tosi paljon tässä on kaikkea parannettu, kun tää peli on alunperin Pleikkari 1, tiedättekö? Niin siinä on aika paljon parannettavaa. Mut mut pääpeli ja mapit ja tällaiset, niin ne on pysynyt kuitenkin samana ja tälleen. Mut niin, ja musiikit on pysynyt kans tosi samana. Ja Tony Hawk Pro Skaterissa on aina ollut se, että se on klassikko biisejä, mut mä pelottaa, että mä saan Copyright Strike noista. Mut hei joo, Mennään taas joku 30 sivua näitä hyväksymisjuttuja täällä näin. I know what I'm doing! Ei mitään tutoriaaleja lähetä, ehkä pitäisi vetää jotain tutoriaaleja. Mutta on tosiaan Skatorsi, tää on tyylisen klassikko, pelimuoto näyttää siltä. Multiplayeria pystyy pelaamaan, pystyy luomaan parkkeja, joka on itse asiassa paljon kehittyneempi kuin mitä niissä alkuperäisissä peleissä on. Sitten täällä pystyy skaterista muokkailemaan näitä tyyliasuja ja kaikkea tällaisia. Ja sitten täällä on jotain perinteisiä nykyisiä mikromaksufestivaaleja, mitä nyt kaikissa peleissä pitää olla. Mä lähden Skatoria tästä näin. Oi että, pelit vielä tälle näin. Pitäisikö lähteä vaan Tony Hawk Pro Skater 1 liikenteessä tälleen? Alkuperäinen warehouse, kyllä mielellään. Tossa on tosiaan siis, vitsi mulla on taas niin paljon asiaa, että mä en tuu pysyä millään perillä tässä näin. Mut siis mä oon kasvanut siis, ikävä kyllä mä en oo kasvanut Tony Hawk Pro Skater 1 ja 2 parissa, vaan mä oon käytännössä pelannut enemmänkin 3 ja 4. Ja tästä on siis tosi pitkä aika, kun mä oon näihin peleihin niinku käytännössä silleen koskenut. Mä oon pelannut näitä Tony Hawk Pro Skatereita siis tiettäkö oikeesti pienenä. Mä oon ollut niinku ala-asteen ensimmäisillä luokilla. Silloin kun mä oon käynyt viimeksi näitä pelannut niinku aktiivisesti tai tälleen. Et niinku varmaan ala-asteen puolen välin jälkeen en oon juuri koskenut näihin silleen. Mut tää on sitä aikaa, kun Jonnet ei muista, että kun skeittipelit oli oikeesti, ei ollut pelkästään parhaimpia urheilupelejä. Vaan ne on ylipäänsä parhaita videopelejä. Mut niin tosiaan ne on aina tota... tolleen se lähtee. Mikä glitsi-efekti tossa oli. Niin tota, tässä on siis... Tää on aina sille, että tässä on mappeja. Ja tässä tarinan muodossa on mappeja. Tiedättekö? Mä siis... Huomaatte pelistä, että mä en oo... Tai siis gameplaystä, että mä en oo nyt johonkin ikuisuuteen pelannut. Ja tästä ei tuu yhtään mitään. Mä niinku silleen... Mä yritän nyt selittää vielä samaan aikaan, mitä mä teen. Tää on kamera kääntyy väärään suuntaan, aika häiritsee mua, ettei se käydä vaihtaa vielä ennen kuin mä lähden pelaamaan niinku kunnolla. Mut niin tota... Tää on siis silleen, että tota... Tässä normi niinku yksinpeli pelimuodossa... Niin tässä on silleen, että tässä on tehtäviä, mitä se listassa on aluks noita. Ja ne niinku pitää, niistä pitää aika monta tyyliä saada tehtyä. Sulla on aina 2 minuuttia aikaa, tässä silloin pystyy niinku suorittaa tommosen tehtävän. Mä pitää mennä kyllä tänne eteen. Koska tota... Niin sulla on se 2 minuuttia aikaa suorittaa näitä tehtäviä. Ja sit kun sä oot suorittanut tarpeeksi monta, niin sä saat seuraavan kentän aina auki ja tälleen. Ja tässä on niinku oikeesti tekemistäkin. Vitsi toi grindas hyvin tossa noin, mutta pitäis mä tarvin vauhtia, jos mä haluan saada tonke. Nää skeittikirjaimien kerääminen ainakin yksi. Tässä on niinku piste... Mä en katso niitä pahemmin, mitä tehtäviä tässä nyt olikaan. Mut se on varmasti skeitti... Vitsi tää ei tää hyppää tarpeeksi pitkälle tohon. Come on nyt Tony Hawk. On kyllä tää kunnon spesiaal. No niin, nyt on vauhtia. Sit sait on... Toi on muuten secret tape on kans aina ollut yksi. Se on yksi klassikko, mistä se on yleensä piilotettu jonnekin tänne. Tai siis se on niinku... Jotenkin silleen, että kun tää on siis tosi jos ette huomannut vielä. Niin verrattuna silleen, kun nyky niinku nuoriso tuntee paremmin skatet. Haluaa kai nyt voit hyppää tohon oikeesti. Niin nykynuoriso tuntuu niin paljon paremmin skatet esimerkiksi. Niin, skatethan on tosi sellasii realistisia skeittailuita, et niissä jos sä vähänkin kuset jotain, niin sä niinku oikeesti siitä ei tuu mitään, sä et pysty... Vitsi, mulla olis yhden päässä olla toi skeitti tosta. Millinpäs haloo, se oli ihan millinpäs saada. Kyllä tää alkaa nää kontrollitkin tulee vähän takaisin. Mut joo, high score. Niin tässä ei tarvinnut saada itse sun 10 000 pistettä, mä sain ne pisteetkin kerätty, se ei ollut kuin 10 000. Mut joo, siinä huomaat, että mulla on muutama juttu. Vielä yksi tommonen vesi, mikä toi on. Vesipostikin pitäisi saada tuolta näin. Ai että tää on kyllä... Vitsi tulee hyvä fiilis tästä oikeesti. Siis vaikka mä nyt... Mulla on niinku touchi haukassa, mä muistan kyllä jotain... Niinku mä muistan nää näppäimet aika hyvin, että mistä tehdään mitäkin. Mutta tää itse pelaaminen on mulla aika hukassa tällä hetkellä. Niin silti tulee vaan niin sairaan hyvä fiilis, kun vanhat kun on musiikit. Niinku tällaiset klassikot. Ja tota... Vanhat mapit ja vanha Tony Hawk peli, niin ai että...
Mä haluan nyt vaan nopeasti vaihtaa sen. Olisiko nyt kamera? Joo, nyt kamera menee silleen niin kuin mä toivonkin, hyvä. Tai ainakin musta tuntuu, että se menee tolleen, mutta mä kuitenkin sit saan hyvä tietää, kun välillä on silleen, että kun aukaisen joku peli on silleen, jotenkin nyt musta tuntuu, että kamera menee väärään suuntaan tai silleen, mihinkä mä en haluaisi sen menevän. Mut mä en osaa sanoa, että miksi, mihin suuntaan mun pitäisi laittaa se menemään oikeesti. Ai niin, noit bokseja piti kans hajotella, joo. Joopa joo. Tähän tarvitsisi kyllä vähän vauhtia nyt, jos mä ton haluaisin saada. Voisin kyllä yrittää saada... Oho. Voisin yrittää saada ton noin ennen kuin mä teen mitään muuta tyhmää täällä. Jos mä otan tuot vähän vauhtia itseasiassa, hei, mennäänpäs täältä ylhäältä ottaa vauhtia, niin sit mä selvin varmasti. Ja tässä on samalla tämän yhden tämmösen vesipostijutun. Niin tosiaan, kun skatethan on siis... Skatet on tunnettu ja ne on tosi sellaisia niinku arcade, eiku siis... Nää on arcade. Skatet on sellaisia vähän niinku realistisia simulaatioita, että... Toki siinä pystyy vetämään jotain triplavoltteja, mitä ihan noin vaan tehdä oikeesti. Mutta se on kuitenkin silleen, että niinku... Siinä pitää tavallaan tehdä jotain niinku oikeeta, tiedättekö? Mut tässä joten, jos ehkä huomaattekin, niin ihan jäätävät vauhit täällä hypitään näissä rampeissa tälleen niinku katsotaan, että... Huu! Jotain kunnon jätti kickflip, eikä mitään, missään tunnu, ei tässä voi vetää niinku silleen... Jotain tolla. Mä en niinku edes tiedä, mitä mä tein. Mä rämpitin vaan muutamaa näppäin, ja sit tuli tolleen, mutta tässä pystyisi vetää ihan hulluja komboja tällä, että vähän manuaali tosta ja sit tolleen ja... Noin, siinä oli helppo 4 000. Onks tässä muuten joku semmonen, joku kombo tehtävä just, minkä mä jo sain? Hetkinen, missä tässä muut puuttuu vielä yksi kirjain? Täällä ei pääs pihalle tästä alkuperäisestä VR-haisista. Tää on silleen, että mun pitäisi ehkä keskittyä niin tiettyihin juttuihin, eikä silleen, että mä teen vaan kaikkea samaan aikaan, mitä mä tällä hetkellä vähän niinku tunnun tekevän, tiettäkö? Noni, kaikki noin tuli kerättyä, noin. Kun mä yritän vähän niinku kaikkea tehdä samaan aikaan tällä hetkellä, niin mä en tiedä oikein, mitä tästä tulee. Tässä ei, noit pisteitä ei, mun ei edes tarvitsisi tehdä näitä temppuja, kun mä oon tyyli sen temppu-tehtävän tehnyt jo. Mut ton mä haluaisin ottaa tosta noin. Mistä mä saan vauhtia tarpeeksi? Ei osu mä siihen muutakin, noin. Stat pointteja. Cool. Ja tossa hei Vicarious Visionsin logot, noita ei alun perin ollut tässä näin, mikä tossa seinällä on, niin sen voisi yrittää kans hommata tuolta. Mut joo, mitäs muita tuota tehtäviä tässä nyt vielä oli? Skatein sain, kerrosin kaikki noin vesipostit. Aa, toi piti grindaa! No meitsi hoiti senkin. Olli ja Channel Cap. Mikä tässä on toi Channel Cap? Mun pitäis vielä noin hakata. Tässä on Pro Score ja mikä toi on? Six Core, täällä on ihan, ja high combo, mitäs kompokin saa olla? Okei, okay, kyllä mulla on tempputehtäviäkin. Ei mennä vielä kouluun, mä en vielä vetä sitä koulua, ei mulla tässä mikään kiire minnekään, tai siis, no. Niin ainakin pienenä mulle oli kaikista helpointa se, että vaan vetin sellasii oikein sairaan pitkiä grindausjuttuja putkeen, ne on aina ollut niinku... Oho, näittekö kuka nappasi, että Vicarious Visions logon sieltä, no niin. Mä vedän se 7,5 000 kombo tähän loppuun nyt, kattokaa tää. Ei se vaihto sen kombo. Haloo. Oh, siinä oli se! Siinä se oli jo! Vitsi, kun mä en osaa näitä kontrolleita oikeesti. Hei, noita bokseja mä olisin muuten kanssa hajotella. Kokeilla sitä jossain kohtaa. Mut siis, jos ette... Niin vitsi, että mä en päässyt mukaan tohon. Ja sitten huomannut, niin mä muistan niinku vähän, että millä näitä pystyis kombot. Hei, tässä oli muuten, hei, onks tässä sitä toi nappula, just toi oli se, millä helpottaa kans. Mun ei tarvi aina vetää manuaalia tähän väliin. Tiedättekö, kun voi vetää vaan kääntää tonne, niin se jatkaa itseasiassa kombo, jos on tarpeeksi pitkä väli siinä. Smash the boxes. Hei, sen mä hoidan vielä. Mä en tiedä, tarviiks mun yrittää noita temppupistejuttuja tässä nyt, koska siis... Tää on enemmänkin niinku häpeällistä mulle, kun mä sanoin, että mä oon kasvanut Tony Hawkien parissa. Toki mä oon ollut pieni, mä en oo koskaan ollut hyvä, en mä sitä väittänyt missään kohtaa. Mut niinku ylipäätänsä, niin tää on vähän semmoinen, tiettäkö, että... Sit kun mä pelaan tätä ihan niinku tälleen, ihan säälittävästi, niin tässä tilanteessa se on vähän... Mut näissä on myös yllättävän kivoja salaisia paikkoja ollut, aina. Mä oon Broidinkaan aina pienenä etittiin kaikkea, että mites pääsiks tonne jotenkin. Voisko toi nyt sen boksi hajottaa tässä samalla? No, tolleen sen saa hajotettu ainakin. Noi. Missä täällä on vielä bokseja, mitä vaan? Tossa on boksit. Noita mä en hajottanut aikaisemmin. Tään sillä vaan näitä seiniä päin. Ei sillä väli, jos mä saan boksit hajotettu. Ihan sama mitä Tony Hawkille käy. Haluaa mennä yli siitä. Mut joo, niin ja sit, joo, sitä mä olin sanonut tota mun videoista, että siis mä tykkään, näitä pelivideoita on silleen kiva, koska tää on hyvää vaihtoa. Tää on oikeesti tosi kivaa vaihtelua nyt, kun mulla on niinku koulujuttu ja muuten suuri osa päivästä ja tälleen, niin se on kiva saada vähän niinku tehty jotain muutakin tällaista, niin näitä on silleen helppoa ja kiva tehdä. No niin, siinä oli boksit. Ehditäänkö vetää vielä hullu semmonen kombojuttu. Noin. Noin. Ei, siinä olisi voinut, jos mä olisin jatkanut tota, niin mä olisin varmaan onnistunut vielä. Mutta jos mä aloittaisin tällaisella, no jos mä pyörähdän tosta, ei. Että.
Huomaatteko, että mä oon pelannut vähän ennenkin Tony Hawkia? Yyttä. Tää on suorastaan häpeällistä kyllä nytte. Ei, toi olis pitänyt jatkaa. Miks mä tehnyt sitä? Noni, me jatketaan tosta. Jatketaan siitä sinne, jep. Kuten huomaatte, niin noin helppoa se on jatkaa. Joo, hei. Eiköhän nyt olis aika vaihtaa Niinku level selection. Nyt voitais vaihtaa, tää Schoolihan on klassikko. Tää on niinku Tony Hawk Pro Skater 1 ilmeisesti niinku klassikoin leveli. Tai näin mä oon vähän käsittänyt. Tää, toki toi warehouse on ehkä ikonisin, koska se on siis alkuperäinen. Tää kyllä huomaa, että nää on Tony Hawk Pro Skater 1 ja 2, se on nää Pleikkari 1 pelejä. Tietääkö 3, 4 ja nää esimerkiksi, niitä tuli jo Pleikkari 2:llekin ja tälleen. Niin niissä tuntuu olevan vähän isompi ne maailmat. Varsinkin 4:ssa, kun 4 tuli pelkästään Pleikkari 2:lle. Tai se tuli jollekin muillekin konsolille, mutta sitä ei mun mielestä tullut enää 1:lle, sitä mä niinku yritin sanoa. En mä kyllä muistanut, että tää on näin iso! Collect Gate, High Combo, mitä? Siis tää on jo jäätävän kokonen! Techboxit. Tässä on klassikoita tällaisia juttuja. Tässä pitää just niinku saada noit soitettua noita kelloja, että ne pitää etsiä täällä, soittaa kelloja ja sitten Oi, niin tää lähtee täältä ylhäältä, jep. Ei, sillä olisi ollut hyvä kombo heti alkuun. Mut siis mä just sanoin, että se on isompi ne mapit siinä 4:ssä ja tällaisissa, mut ei ne nyt kyllä kauheasti tätä isompia oo. Siis tämähän on niinku valmiiksi tosi iso täältä. Mä muistan, että tää Skooli on klassikko, mutta kun tää koko peli ei oo se klassikko, niin en mä tätä mappia silleen muista. Mitäs mä kollektaisin vaikka ton skatein tuolta ja yrittäisin vaikka vetää joku kombo tästä. Pitäis varmaan yrittää vetää joku kombo tästä näin. Olisiko tohon näin? Nice. Ei mulla oo kuin yksi kirja enää, sekin on tossa. Tää skate on kyllä aina se helpoin käynnissä tehtävä. Tässä kyllä pystyy vetämään kombot varmaan. Riittäisikö tässä silleen, että tässä on tarpeeksi vauhtia? Tiettekö? Ja vetää vaan jotain... Oho. Ei ollut toi tarkoitus vetää, mut siis niinku... Silleen, että mä oon miettinyt sitä, kun mun serkku aina, niin se veti parhaat skoret aikoinaan. Kun ne oli niinku, mun serkut oli ne, kenältä me opittiin pelaamaan näitä pelejä aikaisemmin. Niillä oli Pleikkari 1:lläkin justiin Tony Hawk Pro Skater. Olisiko niillä ollut tää justiin? Tää ja... Tai 2 mun mielestä kans. 3 niillä ainakin oli, mut se oli meillä myös Pleikkari 3:lla. Eiku sit... Vitsi kun menee noin Pleikkari sekasi, vaikka niinku tietää mikä on, mut ei vaan osaa puhua sitä. Missäkään niitä kelloja muuten oli? Sitä mä mietin. Mut nyt on hei alkuperäinen highscore. Nyt on yksi tehtävä tehty tossa samalla. Noin. Vedetään nyt kompukin. Ei paljon olisi mennyt vetää tuo komboa tässä. Onko se joku 10 000 tai jotain? Silleen toi olisin voinut jatkaa, mutta mä halusin saada ne scoret siitä, enkä ryssi sitä. Hei. Noin piti kerätä kans noin. Mut... oli tää ihan normi hyppyr. Mä kelasin, että tosta ei pääse. Mut noita textbookkeja on vaikka kuinka paljon täällä näin. Joo. Okei, no en mä nyt tiedä. Niin tässä oli vielä yhden kombon pystyi vetää loppuun. Niin se oli. Joo, totakaan mä en muistanut edes. Että tässä on kun vetää yhden kombon, niin se, jos sen kombo, vaikka aika loppuisi, niin sen kombo voi vetää loppuun vielä. Okei, nyt mä grindaan noi kellot tuolta. No se olisi niinku mulle. Hetkinen. Heel flip the kicker gap. Mä en kyllä muista yhtään millä tehdään heel flippi tässä pelissä. Mut jollain se ilmeisesti tehdään ja sillä pitäisi niinku vetää se gappi. Nose grab oli tossa, hetkinen. Heel flip, onks se? Joo, se on, no niin, sieltähän se heel flippikin tuli, ei siinä nyt ollut niin ihmeellistä. Niin, että oli tämmönenkin. Joo, ei se kyllä se karttojen koko, niin ei se kyllä kauheasti niillä Pleikkari 2:lla kasvanut, se vaan riippuu mapista. Mut onhan tässä nyt jotain rajoituksia ollut kuitenkin, tai aika paljonkin rajoituksia ollut tyyliin Pleikkari 1 aikaan kuitenkin niinku. Hetkinen, mites tonne pääsee? Tosta yli vaan. Vitsi, en mä muistu, että täällä on joku frikin kattokin. Tää on ihan legendaarinen mappi. Tän sisällähän pääsee kans. Mä kyllä ymmärrän, minkä takia tää on se klassikko mappi. Tää on Pleikkari 1:ltä, haloo! Ja minkä yli mun piti vetää heelflip? Mä nyt ehdin unohtaa sen jo. Olis ollut sick temppu. Mut joo, mä saan sen secret tapein nytte.
Pitäisikö mennä sinne koulun sisällä? Pitäis kokeilla katsoa, mitä siellä nyt löytyy. Noita lehtiäkin olisi kiva etsiä täältä jossain kohtaa. Tämä on vaan paha, kun mä yritän tehdä kaikkea aina samaan aikaan, niin tässä ei tuu mitään. Toki nämä ekat levelit on silleen kivoja, kun nämä on vielä sen verran helppoja. Niin näin grind, piti grindaa näitä pöytiä. Joo. Kerkesinkö mä vielä löytää noin? Eikö ei se ollut teippi, kun teippi on tossa. Teippihän on tossa noin. Tossa ylhä. Minkä mä hain sieltä? Oliko se vaan semmonen lehtiö siellä katolla, missä mä olin? Vitsi, mä en oo varma. Joo, mulla hajoo, mulla sekoilee ajatukset ihan täysin täällä. Tulee kun aivopierui vaan koko ajan. Niin tota... Siellä mitä mä olin kans sanomassa, niin... Onks mä grindannut toi jo? Oon. Mitä mä olin sanomassa siinä aikaisemmin? Olisiko täällä niitä launch tableita? En mä kyllä kerkeä vetä grindaa. En mä kerkeä niistäkään grindaa. Tossa olisi yksi. Missä viimeinen sit olis? Tuolla olis kerran. Nyt kattokaa meidän overta. Ei. Olis mennyt yhden komboa ja kertänyt koko mapin sillä, niin olis pystynyt vielä. Kyllä mä nyt etin vielä sen. Mä etin sen yhden launch tableen täältä jostain ja katsotaan sitten. Olisiko se täällä itse jossain? Mä vedän tosta niinku... Heti tänne alas jonnekin ja käännyn tänne. Joo. Tässä on, niin. Siinä löytyi sekin. Ja tiiäks, tää vie sinne varmaan, missä mä tuun. What is this? Alright, mitäs tuonne pää... Halo? Ei, mulla oli 10 000 kombosin. 10 000 ei oikeesti edes paljon tässä pelissä. Mä oon vaan huono pelaaja, mutta sen takia mä oon hinnoissani tosta. Noniin. Ehkä mä kerään nää pöydät nyt ainakin. Sitten noin palohälyttimet olis kanssa kiva löytää jossain kohtaa. Mä olisin pystynyt tonkin kombo vielä jatkamaan. Tuo oli tyylikäs temppu, minkä se teki ylipäätänsä. Niin tällaisia videoita joo, siis kun mä haluan pitää itteni vieläkin siinä YouTuben, tai siis SuomiTuben sivistävänä kanavana, tiettäkö. Koska mä en näe niin paljon valoa, että nääkin on kivoja silloin tällöin nää pelivideot. Kun näitä, siis mä huomasin, että on kiva kuvata ja näitä on kiva myös katsoa. Mä tiedän kans sen niinku, toki riippuu kenen pelivideota ja tälleen, ei kaikki tykkää mun peli. Tai siis ymmärrän, miksi kaikki ei tykkää mun pelivideoista esimerkiksi tai jonkun muukaan peli tai ylipäätänsä pelivideoista. Mutta niitä on pääasiassa mun mielestä ihan kiva katsoa usein kuitenkin. Niin. Ja niitä on ihan kiva tehdä, niin mä oon ihan hyvän kompromissi, että tälleen kun tulee, mulla on vaan se, että mä en kerkeä näitä varmaan, mä en usko, että mä kerkeen oikein mitään läpipeluuta tehdä, paitsi niitä, että mä silleen, tai jaksaisinkaan. Mut se, paitsi sellaisen mä pelaan just yhdellä kerralla kokonaisen pelin. Mikä mä vedin? Taas joku high ass combo juttu. Oh, niin tää pääsee koriskentällekin ja tälleen. Chilli. Voin mä vetää täällä. Sit tää näyttää kyllä tyylikkäältä tää. Jättekö, kun tää onkin niinku heijastaa nää latteet ja tälleen niinku tottunut siihen, että siis tähän pleikkari ykkösellä tää näin. Niin tässä näki niinku 3 metrin päähän, kun tää oli sellaista niinku usvaa se koko muu mappi, tiettekö. Se johtuu ihan sitten, kun ei pleikkarilla riittää, eihän pleikkarin millään tämmöisessä mapissa riitä piirtoetäisyys, kun se niinku joutuu laskemaan sikana, niin sit se vaan niinku pystyi näyttää vaan siihen lähelle siitä. Pitäisikö kokeillaan löytää noi textbookit nyt, yksi oli tuo sisällä. Mä kyllä ihan kauheasti. Mä voisin kyllä vetää, kokeilla löytää textbookit nytte. Ja sit vaihtaa vaikka seuraavaan mappiin silleen. Ettei mun tässä nyt, tietysti mä ymmärrän, että te haluutte varmaan nähdä eri mappejakin. Ja muakin oikeastaan kiinnostaa, mutta mua kiinnostaa pelata tää peliä. Vitsi, tulee hyvä fiilis tästä. Mut niin, mä en oikein kauheasti kerkeä varmaan läpi peluita tai tällaisia kokonaisia, niin kuin, kokonaisia pelien peluita pelata. Mä voisin ihan mielelläni tälleen näin, että jos mulla on niin joku yksi tämmönen. Jos mulla on joku tälleen, että yhden jakson kuvaa tällaista. Niinku tietää, koska mä sain tänkin pelin pleikkari Suomen, että mulla on tää peli, mä halusin pelata tätä. Niin mä haluan vähintäänkin testata tän ja mielelläni testata tätä videolla, niin tekin näette. Tähän samalla kuitenkin tää myös on vähän sellaista sivistävää, että mä kerron usein näistä niinku pelin historiasta ja tällaista jonkun verran, niinku tälleen niinku Tony Hawkkin, että nää on 2000-luvun lapsille niin tuttuja klassikkopelejä ja tällaisia, mäkin on kasvanut näiden parissa ja tälleen näin pleikkari ykkösen. Niin sit tässäkin niinku oppii sen tää jotain mielellä, niin mä tuntuu, että mä silleen tarjoan ehkä jotain valoa. Niin tällaisia pystyy ihan hyvin niinku, pystyn ihan hyvin tota kuvaamaan enemmänkin ja useamminkin tälleen niinku. Niin. Ja kun uusia, varsinkin kun uusia pelejä tulee, niin niitä siis tulee aika paljon. No se oli vaan yksi tommonen lehtiö. Niin uusia pelejä, kun niitä siis tulee aika paljon. Tuolla oli itse asiassa tuolla ylhäälläkin, mä en pääse näin tästä takaisin. Joo, en pääse vaikka kuinka yrittäis.
Niin uusia pelejä tulee koko ajan tälleen, mitä mäkin haluaisin pelata ja mitä mä pelaankin. Niin sen takia ihan yksi jakso ja tälleen. Niin. Näitä vaan tuntuu, että välillä, jos on muita kiireitä ollut, mä en sanokin muita videoita kuvattua, niin mä en halua, että mun kanava menee takas pelikanavaksi, vaikka sit jotkut sitä nyt ehkä toivookin. Mutta mua ei oikeastaan henkilökohtaisesti silleen kiinnosta, koska mä tuntuu, että se ei ole niin value-kontenttia mun mielestä. Kaikilla eri tavoitteita, älkää tuomitko mun, tai siis mun elämän tavoitteita. Siellä on se yksi leafletti, mutta tuolla alhaalla ei temppuileen taas. Tuolla se yksi leaflettihän on täällä jossain alhaalla. Ja mulla on vähän kiire sinne. Onks täällä muitakin vielä? Ei, älä hyppä noin korkea, älä kaadu! Haloo! Mä ryssin sen oikeesti. Vitsit, Luki, keskity tähän pelaamiseen vielä joku päivä. Ei, mä haluun retroa enää. Let's go. Mikä? Tää on hyvä, kun siis mä oon pelannut näitä vaikka kuinka paljon jotain Tony Hawkia ja Skateakin jonkun verran, tai lähinnä kolmosta, ja mä kakkosta joku pari kertaa. Mut niin, vaikka mä oon pelannut tällä siis skeittipelejä aika monta kertaa, niin mä en siltikään osaa näitä temppuja yhtään. Niinku, kyllä mä nyt tiedän, mikä on Olli ja mikä on kickflippi ja joku, no joku heelflippikin ehkä vielä, jotenkin tälleen näin menee, mut niinku. Mut sit täällä on niin paljon tällaisia temppuja, mulla on sille, mikä hemmetti tää nyt on. Ja tääkin on joku niinku. Ja no, kyllä mä niinku nimiä tiedän. Aika monta. Tietysti manuaalit ja tällaista on kans tuntuja. Tuttuja niinku, mut silleen niinku. Mut niin silti on vähän silleen, että niinku. En mä tiedä, onko se niinku sääli. Joo, kaadutaan tohon vaan loppuun. Tai sit. Joo. No niin, mennään siihen seuraavaan. Mennään siihen kolmanteen kenttään vielä testiin. Ani, tässä on muuten ihana, kun tässä näkyy nää paikatkin vielä tälleen. Mut onks täällä itseasiassa kaikki tässä ykkösessä? Joo, nää kaikki täältä. Jenkeistä tälleen nää. Chicago, New York. Nyt katsotaan sitä hetki. Katsotaan hetkiä kaikkia näitä tavoitteita. Joo, mutta latausajat on ihanan lyhyet tässä näin. Tiettäkö, sit kun lataa levelin, niin voi vaan painaa, että mennään uudestaan. Siinä ei tarvi niinku jäädä miettiä, se ei tarvi olla silleen breikkari, että hei, jäädään miettimään tätä leveliä tässä näinku 3 päivää ennen kuin se päästään uudestaan pelaamaan. Sä vaan painat retroa, niin se alkaa heti uudestaan käytännössä. Niin se jotenkin mahtavaa tässä näin, että tavallaan niinku. Tää eka lataaminen kesti jonkun aikaa, mutta se ei tunnu oikein missään. Oho! Tää itseasiassa tuntuu tutulta. Tän mä itseasiassa väitän muistavan. Ja vitsi, tääkin on muuten iso leveli. Mä oon ihan unohtanut, minkä kokoisia leveleitä tässä pelissä oli. Mä oon vaan niinku jäänyt mieleen toi warehouse, kun se on se kaikkien standardi. Ensimmäinen kenttä, tiettäkö, kun se on vähän semmonen tutorial-leveli vähän niinku. Airwalk, the flying, ja mitä täällä on tota. Joo, ton mä muistan, ton secret tape mä muistan täällä kyllä. Kyllä tää on tuttu leveli. Kyllä tää on tuttu leveli, koska mä muistan ton secret tape tolleen muuten kirjaa, olis edes pitänyt lähtee pois ja sitten tai vielä niinku. Tää on hyvä, kun täällä on siis välillä tällasi. Nyt oli se olikin Vicarious Visions logo. Mut ne, niistä on varmaan kun. Mä en tiedä, kun niistä ei tunnu saavan mitään muuta, niin kai niistä saa jonkun logon sitten tai joku tämmösen. Sitten ne on tossa oli kyllä. Ai, siinä oli skill pointti. Tai siis Tony Hawk Pro Skaterin logo. Ne on skill pointteja näissä, joka on mun mielestä aika jännä. Ja se on kyllä kiva logo ollut siihen aikaansa nähden. Se on vaan ihan jäätävä niinku krämppi. Silleen, että niinku itekin kun tosiaan myyntiä ja visuaalista markkinointia opiskelee, että mä oon niinku on tälleen niinku visuaalisella alalla ja tälleen niin. Ja niinku logot esimerkiksi kuuluu ihan silleen mun silleen alaan, että mä niinku sit kun mä kyllähän mä niinku nytkin voisin ihan hyvin tehdä, mutta silleen niinku sit kun mulla on tutkinto, niin mä menen varmaan hyvinkin johonkin töihin, missä mä voisin saatan suunnitella jotain logojuttuja tai tällaisia. Niin tälleen niinku visuaalisena opiskelijana ainakin sanoin, että on vähän kankeen tommonen niinku logo siihen nähdä. Ihan niinku tyylikäs logo, mä dikkaan sit muuten, mut se on vaan vähän semmonen, että tunketaan kaikki tähän samaan juttuun, kun ne pitää saada. Toisaalta se on vaan silleen, että mitä sille voi tehdä, kun Tony Hawk's Pro Skater, yksi nimi. Tai siis jos tää olisi pelkkä joku Pro Skater, mun olisi muuten kannattanut tässä vetää, ei olisi kannattanut vetää temppuja tuolla näin, koska mä olisin voinut onnistua saada sen jutunkin sieltä. Mut niin, tiedättekö, mikä sille voi, kun on Tony Hawk's, että se on vielä Tony Hawkin Pro Skateraaja. Niin, siinä on vähän niinku, jos on nimi ja sit vielä vähän niinku pelin nimi molemmat tungettu yhteen nimeen, niin siinä on vähän silleen niinku, et ei se ihan noin vaan mee. Saisko tän nyt hoidettua? Ei vitsi, mun olis mennyt hyppää tonne jostain. Mistä hyppäsin mä tosta sinne viimeks muka? Miten mä pääsin tonne? Mä sanon nyt mitään tehtävää tehtyä tyyliin. Mä taas yritin vähän niinku kaikkea, niin mä sanon mitään tehtävää.
twice core ihan vahingossa. En mä tiedä mitä oikeet temppui tosta noin. Mä olin silleen, että tässä on sattu olemaan tämmönen reili, niin vähän vedetään grindia tosta noin. Mut tota, en mä niinku yrittänyt vetää mitään temppujuttuja tai mitä. Oho. Oh, tossa sai 3 000 melkein yhdestä tempusta vaan. Sick. Mitäs mä keräisin nytte, mitäs mä keräisin nää robotit, nää on niin sulosen näköisiä. Toy robots. Ei mäkään hake sen, no en käy. Nyt Luki keskity yhteen asiaan, päätä mitä sä teet. Mä haen täältä nää jutut, se yksi robotti tuli tuolla, käydään siellä ylhäällä. Jatka matkaa sinne, hei no niin. Niin joo, näistä biiseistä yritin sanoa sen verran, että kun nää on siis itse, nää on mun mielestä ainakin, tai ainakin niissä myöhemmissä peleissä, mä väitän, mä oon aika satavarma siitä, että nää oli silleen, että ne itse skeittaa, että kun tässä pelissä on mukana. Mä voisin käydä sitä listaa läpi sieltä, mutta ei sillä ehkä niin väli. Niin ne skeittaat on itse päättänyt nämä biisit niinku tähän. Tai siis tottakai eihän nyt kaikkiin saa lisenssejä silleen, että jos se on joku tosi suosittuja biisejä niinku silleen, että se on tosi kallis hommata. Mut niinku suurin osa näähän on tosi suosittuja biisejä tällaisia niinku ainakin tohon aikaan ollu. Tai niinku suosittuja perus sellasia rocka, tollasia punk biisejä, niinku California punk biisejä, tiettäkö. Niin tota. Niin, mut silleen, et kuitenkin suosittuja biisejä tälleen, mitä ne on kuunnellut silloin nää itse skeittajat. Niin se on mun mielestä mahtavaa, että niinku niiden musiikkimako on saatu tähän nää. Sopii tällaiseen organemaiseen peliin, kun on, yleensä kaikki on tällaiset niinku punkkeet, että tää on silleen, että sä voit harrastaa kuukauden kitaran soittoon, niin sä pystyt soittamaan näitä mukana silleen, tiettäkö, kun nää, sitähän se punkki niinku on sitä, et ihan hyvän kuulosta musiikkia, mut sellaista mikä ei vaadi niinku minkäännäköistä taitoa. Mistä mun pitää hyppää tuohon? Se on tuon punaisen kohdalta. Vitsi, mä haluun tuon skillpointin tosta nyt. Mä en kyllä saa niitä leluita ja näitä nyt, mutta no niin, vihdoin saan sitä tuon skillpointin. Tuo alhaalla nyt taitaa olla lisää niitä lelujuttuja ja kaikkea tällaisia. Mun pitäis ehkä sinne lähteä seuraavaksi niinku tosta. Ei, tossa olisi vielä yksi tommonen lelu. 4 kautta, missä se vika olis? Oh, vielä jos pystynyt vetää tosta noin, niin olisi voinut. Oota. Nyt mulla on tota secret tapea, mun ei tarvi sitä miettiä. Mitäs mä nyt mietin vaikka sen, että mä yritän kertaa sekä noita kirjaimia että noita juttua. Mä en tarvi nyt pisteitä, että mä vedän niin nopea kuin pystyn tästä. Veti hienon käännöksen tossa noin. Hypätään tästä suoraan itse asiassa. Mä hyppään tältä puolelta, eikö tästä taas ihan samalla tavalla pääsee? Tai siis hyvä, kun mä vastaan omiin kysymyksiin, niin täällä. Ei! Pääsis samalla tavalla on ehkä se, mitä mulla olisi pitänyt sanoa tuossa. Tota ei olisi ehkä tarvinnut edes ottaa, jos mä en. No kyllä mä kerään noinkin. Katsotaan, kummat tulee ensin vastaan, kaikki lelut vai kaikki kirjaimet. Jommat, kummat sieltä nyt kuitenkin tulee, niin. Vitsi, mä oon muuten. Tää on mennyt. Tää on niin kivaa tää pelaaminen, että tää on venyy. Mä vaan tiedän kuinka, kun siis tää on niinku ensimmäinen peli. Mä en tiedä, tässä on mun mielestä vähemmän sisältöä kuin siinä kakkosessa. Että tässä on ehkä jonkun verran sisältöä, mutta musta tuntuu, että tässäkin loppuu sisältö vielä niinku aika nopeesti. Niinku silleen, että tää ei oo mikään ihan mahdottoman iso peli. Ei vitsi, tossa oli ollut hyvä mä olisin halunnut jatkaa sitä komboa tuohon reiliin, mutta mä pesin sit yli. Ja nyt mä myöhästyn näissä mun tehtävissä sen takia, kun mä jään tänne temppuilemaan liikaa. Luki päätä, hoidat sä ne temput vai hoidat sä ne muut? Kattokaa tää. Siinä olisi ollut hieno tossa noin jatkaa, jos mä olisin pystynyt hyppäämään toiselle reilille. Noniin, enkä mä nyt saa ainakin noin robotit, kun tossa on hyppänyt siitä yli jo. Haloo. Lopeta se seinin kääntyyli ja mene oikeeseen suuntaan. Noniin. Tota on kans tapahtunut niin paljon pienenä, että vetää väärään suuntaan johonkin, mihinkään ei ollut tarkoitus tai tälleen. Ei, haloo. No siinä on 5 tommonen ainakin. Nyt mä saan ainakin noin kerättyä. Missä on skeitti? Olisiko toi on viimeinen, eikö? Tää on muuten smoothie, että tässä voi vetää tolle. Eihän mä muistanutkaan, että tässä on tommonenkin. Ei, siellä on vielä yksi kirja. No mä saan senkin kerättyä tässä samalla. Kattokaa tää temppu. Hei, nyt mä haluan vielä yhden overtime tähän loppuun. Se ei mennyt ihan putkeen. Ah, oh, tosta se teleporttaa takas tänne alkuun, joo. No niin. Hei vitsi, tää oli kivaa! Ja hei, mitä muuten tykkäsit? Mä oon tosiaan 4K:na kuvannut, kun jos te ette oo tietoisia, mä en oo muuten oikein maininnutkaan millään videolla tyyliin. Niin mä hommasin itselleni Elgato 4K 60Proon. Tota, ihan sen takia, että mä oon silleen, että no 4K:na kaikki näyttää kivemmalta ja nykyään kun ihmisillä alkaa olla 4K-näyttöjä esimerkiksi tälleen, niin
Ja tietysti jos tätä videota katsoo vaikka 3 vuoden päästä ja kaikilla on silloin 4K-näytöt, niin se on tietysti paljon mukavampaa silleen, että niinku sit se on, tiedättekö, pystyy niin. Ja siis kun jos totta silleen, että no, mulla ei ole 4K-näyttöä, mutta silti siinä on semmoinen pieni, että mä en ehkä liikaa nyt mennä nörttidetailiin, mutta tiedättekö, kun YouTube kompressoi videoita, niin jos sä uploadat video 4K, niin se kompressoi sitä silleen vähemmän, että se näyttää myös 1080p:nä paremmalta. Mut joo, hei, kiitti kun katsoitte tämän näin, mulla on oikein hauskaa. Kertokaa, ootteko te kasvanut hei Tony Hawkien parissa ja tälleen, onks tuttu pelisarja teille? Meitsi nautti tästä erittäin suuresti, kiitti Pleikkari Suomi. Vitsi, mä halusin pelata tätä pidempäänkin, mä en vaan tiedä, mulla on niin monta peliä hyllyssä ja tälleen. Oh, sattuu sieluun, kun ei kerkeä pelata, tiettekö. Mut joo, hei, nähdään jossain kohtaa. Toivottavasti en oo saanut copyright-strikea. Mä oon sen takia pölöttänyt ihan huolella koko tän video tälleen. Kun tässä taustalla tulee tällaista musiikkia, niin mä toivon, että mä en oo saanut copyright-strikea siitä, tiettekö. Se olisi nimittäin aika ilkeätä, mut joo, hei. Nähdään ensi kerralla. Paitsi jos mä saisin copyright strikein, koska sit mä en varmaan uploada videoita, koska mä haluan saada kokonaan bännejä YouTubesta. Kiitos Luuki, kun kerrankin ostit jo. Tai mistä on meillekin jotain hyötyä. Etkä vaan laittanut rahoja kaikkeen turhaan, kuten esimerkiksi ruokaan, koska kuka nyt tekee ruoalla yhtään mitään, tai vaatteisiin, koska eihän ne ole ihmisen perustarpeita, vaan sun pitäis ostaa lisää tollasihan quality productei, millä pystyt kuvaamaan vaikka lisää 4K-videoita sun kanavalle. No oikeastaan siis tosiaan ihan niinku todellisuudessa, niin mä yritän laittaa, että käännös kaikki kontentti, mitä tästä eteenpäin, melkeinpä. Niin tulee olemaan 4K:na, koska mä pystyn kameralla kuvaamaan 4K:ta ja mä pystyn peleinäkin kuvaamaan 4K:ta, niin ei mitään ongelmaa! Vitsi kun mä olin vähän myöhässä, mulla olisi pitänyt vetää sellaiset hullun nopeat puheet, niin mä olisin ehtinyt vielä tohon loppuiskulle, tiettekö?